Maija-Leena Paavola. Onnea Petteri. Ja Petteri Orpon oikealle puolelle tässä kuvassa katsottuna oikealle tulee presidentti Sauli Niinistö. Ja presidentin johdattavat paikalleen eduskunnan varapuhemiehet. Hieno mies. Presidentillä on perinteisesti mukanaan myös adjutantit tähän juhlatilaisuuteen. Silloin kun Suomessa oli korona-aika pahimmillaan, niin valtiopäivien avajaisissa täällä salissa ei juuri ollut kuin puhemies ja presidentti. Ja oliko eduskunnan pääsihteeri ja yksi adjutantti. Silloin edustajat seurasivat videon välityksellä tilannetta. Ja näin. Ylivirastomestari Tommi, protokollapäällikkö Mika Koskisen ohjaamana presidentti Sauli Niinistö tulee saliin. Juho Eerola, varapuhemies, hänen perässään. Ja presidentti ottaa paikkansa tuolta puhemiehen korokkeelta. Ja presidentin puhe on se, jonka kuulemme ensin. Ja adjutantit sekä protokollapäällikkö jäävät tuohon ministeriaitioon eteen. Arvoisa puhemies, arvoisat Suomen kansan edustajat. Valtiopäivien avaaminen on juhlava hetki joka vuonna. 4 vuoden välein uuden eduskunnan aloittaessa tällä hetkellä on kuitenkin aivan erityinen merkityksensä. Sen äärelle on jokaisen, niin ensikertalaisen kuin konkarin, luontevaa pysähtyä. Demokratian juhla ja arki kohtaavat. Vaalityö on takana, edustajatyö on edessä. Onnittelen lämpimästi teistä jokaista valituksi tulostanne. Tarjolla on vaativaa työtä ja paljon vastuuta. Yksittäisen edustajan saatetaan olettaa olevan erityisessä vastuussa juuri omille äänestäjilleen tai juuri omalle puolueelleen. Mutta tehän ette ole yksin edustajia, vaan kansanedustajia. Tämä ei ole yksilölaji. Yhdessä olette vastuussa koko kansakunnalle. Se vaatii teiltä paljon yhteistyökykyä, tahtoa ja taitoa löytää yhteinen etu, varautumista ja reagointikykyä nopeisiinkin muutoksiin, etenkin tällaisena maailman aikana, pitkäjänteistä työtä, valmiutta ja halua nähdä ohi päivän perhosten. Minulle on omassa tehtävässäni ollut itsestään selvää tavoitella mahdollisimman tiivistä yhteistyötä eduskunnan ja tasavallan presidentin välillä. Taajaan toteutuneet tapaamiset eri valiokuntien kanssa ovat muodostuneet tavaksi, jota olen mielelläni valmis jatkamaan. Olen itse niitä suuresti arvostanut. Uskon tuon tavan vakiintumisella yli vaalikausien olevan pysyvää arvoa myös instituutioiden välisessä suhteessa. Ärade talman, ärade representanter för Finlands folk. Att öppna riksmötet är ett högtidligt ögonblick varje år. Vart fjärde år, då en ny riksdag inleder sitt arbete, har det här ögonblicket en alldeles speciell betydelse. Det är naturligt för alla ledamöter, både nya och erfarna, att stanna upp inför det. Demokratiens fest och vardag möts. Valarbetet ligger bakom arbetet som riksdagsledamöter väntar. Jag gratulerar er alla varmt till valet som riksdagsledamöter. Framför er ligger ett krävande arbete och ett stort ansvar. Man kanske antar att en enskild ledamot är särskilt ansvarig inför de egna väljarna eller det egna partiet. Men ni är inte representanter för enskilda utan folks
folkrepresentanter. Detta är inte en individuell gren. Tillsammans ni är ansvariga inför hela folket. Hyvät kuulijat, kuten tässä salissa vaalikauden päätöspuheessani 2 viikkoa sitten uumoilin, uusi eduskunta aloittaa työnsä Naton jäsenmaassa. Tällä välin Suomen sotilaallisen liittoutumattomuuden aika päättyi. Uusi aikakausi alkoi. Tuolla hetkellä Brysselissä viime viikon tiistaina oli oma, aivan erityinen merkityksensä. Mutta juhlasta on tässäkin asiassa jo siirrytty arkeen. Naton jäsenyys edellyttää meiltä kaikilta uutta ajattelua, uusia toimintatapojakin. On opittava ymmärtämään liittolaisia ja liittolaisuutta. Viime viikkoina on moneen kertaan toistettu, ettemme enää ole yksin. Yhdessäolo tuo mukanaan turvaa. Se tuo myös vastuuta ja velvollisuuksia. Liittolaisuus edellyttää meiltä sekä uutta lainsäädäntöä että sitoutumista Naton keskeisiin periaatteisiin. Jäsenyyden käytännön vaikutukset tulevat varsin pian uuden eduskunnan pöydälle. Tämä osuu kaiken lisäksi ajallisesti yhteen sen kanssa, että neuvottelut kahdenvälisestä puolustusyhteistyösopimuksesta Yhdysvaltain kanssa ovat käynnissä. Pidän erittäin tärkeänä, että asianomaiset valiokunnat pysyvät näissä kysymyksissä saumattomasti ajan tasalla. Poliittinen yhteisymmärrys oli suuri vahvuutemme jäsenyysprosessin aikana. Sitä olisi hyvä harjoittaa jatkossakin. Minulle Nato näyttäytyy ensisijaisesti jäsentensä alueen koskemattomuuden takaajana, järkähtämättömänä ennaltaehkäisevän pelotteen luojana, päättäväisenä tarvittaessa puolustamaan jokaista jäsentään ja vailla oma-aloitteista kärjistämistä tai provosointia. Tämä asenne näyttää myös tehonneen. Liittokunnan alueella on vallinnut rauha koko sen olemassaolon ajan. Ahvenanmaan asema on noussut kotimaisessa keskustelussa esiin. Haluan huomauttaa, että se on nyt vakaampi kuin kenties koskaan. Vihamielinen teko sitä vastaan olisi sodan julistus Natolle. Rauha. Selvää on, että Naton yhteisessä puolustussuunnittelussa maakunnan tilanne on erityisen huomion kohteena. Olemme aina pitäneet monenkeskisten kansainvälisten sopimusten sitovuutta pienen maan elinehtona. Siitä on hyvä pitää kiinni. Muuttuneet olot ja vauhdilla kehittynyt sotilasteknologia saattavat kuitenkin vaikuttaa voimassa olevien sopimusten ajan tasaiseen soveltamiseen. Bästa åhörare, i mina ögon ter sig NATO i första hand som en garanti.